aikoinaan vuonna 1996 lähdin Lapin yliopiston lukemaan matkailua ja sen jälkeen jostain kumman syystä sitten joku sanoi, että kannattaa lähteä lukemaan arktisia opintoja Artsen keskukseen. Ja näinhän minä innostuin ja lähdin tekemään ja olin siellä ensin, olisiko nyt vuoden verran, suoritan siihen laajat sivuaineet. Siellä sitten rekrytoitiin ensimmäisen Artsin keskuksen EU-projektin tämmöiseksi projektikoordinaattoriksi ja periaatteessa sen jälkeen minä olen ollut siellä. Eli täällä Artsin keskuksessa töissä. Eli tämä oli 99, siitä alkaa olemaan jo jonkun aikaa. No joo, jossakin vaiheessa no tähän EU-projektien kautta, niin se oli myös jonkunlaisia. Me tehin gradun niissä niiden alaisuudessa ja sitten myös olen matkassa ollut näissä tutkijahankkeissa. Olen ollut Rehnman-hankkeessa, joka käsitteli osallistuvien menetelmien kehittämistä porotalouteen. Ja sitten toinen hanke, missä oli matkassa, oli tämmöinen kuin Balance-hanke, joka tutki ilmastonmuutosta ja ilmastonmuutoksen vaikutuksia ja miten paikalliset ihmiset täällä pohjoisessa, Norjassa, Suomessa, Ruotsissa pystyvät sopeutumaan ilmastonmuutoksiin. Eli me tutkittiin porotaloutta, kalastusta ja myös metsätaloutta. Eli se oli yksi projekti. Sen jälkeen olen myös aloittanut väitöskirjaopinnot, mutta ne on vähän jäänyt kesken. Kyllä se Arctic Studies on tietenkin antanut se pohjan sille, että miksi olen Artsia keskuksessa tänä päivänä tiedetoimittajana, että minä luulen se paino silloin, kun tätä paikkaa haki, niin aika vahvasti. Eli Arctic Studies-ohjelma, ensinnäkin se on monitieteellinen, poikkitieteellinen ohjelma. Ja siellä käytiin läpi biologiasta, maantiedosta, erinäköistä oikeustapauksista, alkuperäiskansa oikeuksista, maa-oikeuksista. Ihan kaikenlaista ja se on ihan periaatteessa samaa, mitä me nyt tällä hetkellä on tuolla näyttelyssä, eli ne samat aiheet ja teemat on siellä, eli se Arctic Studies antoi aikoinaan pohjan sille, että pystyy tänä päivänä ihan sujuvasti sitten toimimaan ja kertomaan sitten meidän vierailijoille sitten arktisista alueista ja näistä samoista teemoista ja myös se antoi myös tietenkin mahdollisuuden ja pohjan sille, että pystyy seuraamaan näitä keskusteluita, että ilman sitä olisi joutunut niitä omiin päin opiskelemaan, mutta nyt sillä on ihan oikeasti ollut professorit ja tutkijat ja alan parhaamisto, joka on ollut meille kertomassa ja opettamassa näistä asioista, että siinä mielessä on erittäin tärkeää.